suunniteltu tätä palvelumuotoilua liitoille. Ja nimenomaan niin kuin tämmöisestä asiakaslähtöisestä näkökulmasta, että yrityksessä on pitkän aikaa tehty palvelumuotoilua ja otettu asiakkaat rakentamaan sitä tuotekokonaisuutta, mitä yritykset tarjoaa. Et liitoissa se on oikeastaan ollut näihin päiviin saakka aika pitkälti sen tyyppistä, että on menty niin kuin aina aikaisemminkin on tehty, että on myynyt tämmöistä kokonaispakettia, että jäsenyys pitää sisällänsä nämä ja nämä ja nämä. Ja valtaosa niistä on aina ollut. Liitolle, ja toivottavasti kaikki liitot kokee, että tämä on tärkeä asia ja tämä on sitä, mikä pitää meidät sillä polulla, mitä niin kuin tänä päivänä työelämäkin vaatii, että me ollaan niin kuin ajassa kiinni. Kyllä. Asiakkaat mukaan kehittämään sitä tuotetta ja sitä kokonaisratkaisua, niin se on niin kuin yksi iso juttu siinä justiin nimenomaan, niin kun lähdetään palvelumuotoilusta, niin se lähdetään siitä, että pilkotaan ne prosessit ja kuunnellaan asiakkaita, että miten he näkee, että mitä he tarvii ja miten sitä niin kun prosesseja voidaan viedä sen asiakkaan näkökulman pohjalta eteenpäin. Tässä on hyvin paljon tekemistä. Tehdään ja opitaan toisten virheistä ja opitaan tekemällä. Tämä on kokeilevaa. Tämä on hyvä mahdollisuus viedä liiton palvelut uudelle aikakaudelle. Moikka, minä olen Saara Utti-Tamora Oy:stä ja minä olen tässä tuotekehitystyön koulutusohjelmassa projektipäällikkönä. Minä olen itse muutosmuotoilija ja palvelumuotoilija ja on tosi mahtavaa lähteä teidän kanssa yhdessä rakentamaan uusia palvelutuotteita. Ilmoittautukaa ihmeessä mukaan. Moikka, minä olen Tom Hagelberg Tamorasta myös. Lähdetään tekemään tästä oikein semmoinen kunnon kehittäjämyönteinen organisaatio, lähdetään yhdessä tekemään asioita, eikä vaan niissä lähipäivissä, vaan oikeastaan siellä omassa työssä lähdetään kokeilemaan niin kuin innokkaasti, raivoisasti asioita sinne loppukäyttäjän suuntaan. Tervetuloa mukaan. Lähden mukaan vuoden mittaiselle oppimismatkalle.